Yrmy ja Ärmätti. Ärmätti on maailman kärttyisin peikko. Katso, miten nyrpeän näköinen. Kutsuisitko sinä tuollaisen otuksen synttäreillesi? No, yhtenä päivänä joku kutsui, ja sen jälkeen mikään ei ollut enää entisellään. Oli tiistai, viikon tylsin päivä. Ärmätin nuhruiselle ovimatolle lennähti paperin riekalle. Mikä tämä on? Se ärähti ja nappasi paperin käteensä. Se luki suttuisen kirjoituksen. Hyvä naapuri, minä pidän juhlat. Ja arvaas mitä? Kutsun sinutkin. Tarjolla on ruokaa ja kaikkea. PS. Muista tuoda lahja. Kuka uskalsi tiputtaa tämän minun matolleni? Ärisi Ärmätti. Minä en pidä tiistaista, minä en pidä vieraista, enkä todellakaan pidä juhlista, joten minä en tule. Se repi kutsun pieniksi silpuksi, tömisteli takaisin sisään ja saattoi viimein aloittaa päivän työt. Se ei nyppinyt hometta hampaistaan. Se ei siivonnut paikkoja. Se ei tiskannut astioita, eikä edes vetänyt vessaa. Tylsä tiistai-aamu loppui ja tylsä tiistai-iltapäivä alkoi. Ärmätti lähti kaupungille, koska se on kaikkein hauskin paikka. Riehua ja reveltää! Ärmätti hyppi lätäköissä, murisi kissan pennuille ja nappasi kaikista lastenvaunuista nallet. Kun postinkantaja toivotti hyvää päivää, Ärmätti karjaisi, vaan kun ei ole! Ja tunki miehen postilaatikkoon. Kylläkin ilman postimerkkiä. Kun Ärmätti sitten rymisteli takaisin kotiin, pihalla olikin vieras. Krrrr, se murisi. Minä olen Ärmätti. Minun pihallani ei juhlita. Ärmätti heristi haisevaa sormeaan. Häivys siitä, se ärisi. Sitten se poksautti puhki kaikki kauniit ilmapallot. Pam, pam, pam. Hyi, mikä ilonpilaaja, kivahti Yrmy. Senkin iso kärttyisä ärripurri. Se viskasi pahimmalta lemahtavan juustonsa. Ja siitä syttyi tietenkin ruokasota. Hei, odotas vähän, sanoi Ärmätti. Nuo lieroleivokset näyttävät tosi hyviltä. Peikot istuivat syömään. Ärmätillä oli niin hauskaa, että se unohti olla ilkeä. Se unohti myös pitkästyä, ja lopulta se unohti passittaa Yrmyn tiehensä. Ärmätti röyhtäisi. Mitä muuta me voitaisiin tehdä? Peikkojuttuja, huudahti Yrmy. Ne puristelivat finnejä ja kaivoivat räkää nenästään, huijasivat lautapeleissä ja piiloituivat auringolta yhdessä. Viikon kuluttua Yrmy pakkasi telttansa. Hei sitten Ärmätti, se huokasi. On ollut tosi mukavaa, mutta nyt minun täytyy lähteä. Minä muutan aina tiistaisin uuteen paikkaan. Minkä ihmeen takia, kysyi Ärmätti. Se huomasi, että Yrmy näytti surulliselta. Ärmätti ei ollut koskaan ennen nähnyt surua. Ei se ollut koskaan ennen välittänyt, mutta nyt se välitti. Että miksikö minä lähden, sanoi Yrmy astuessaan ulos portista. Minä lähden siksi, kun kukaan ei ole ikinä pyytänyt minua jäämään. Ärmätti mietti hetken ja sitten. Odota, se huusi ja säntäsi ystävänsä perään. Hei Yrmy, tule takaisin. Mikään ei ole kivaa ilman sinua. Mutta missä Yrmy oli? Se oli kadonnut. Ärmätti etsi joka paikasta. Se käänteli ja kaiveli ja ryntäili ja törmäili. Ja vihdoin viimein. Se löysi Yrmyn. Yrmy kiltti. Älä lähde, huohotti Ärmätti. Vau, kiitos, nyyhkäisi pikku Yrmy. Silloin Ärmätti tunsi miten sen huulet alkoivat nykiä ja venyivät kohti korvia. Mitä tämä on, se kysyi. Tuntui niin hyvältä
Ja Yrmy huudahti. Mehän taidamme hymyillä. Nykyään Yrmy ja Ärmätti ovat maailman onnellisempia peikkoja. Vieläkään ne eivät nypi hometta hampaistaan. Eivätkä siivoa. Eivätkä tiskaa astioita. Eivätkä koskaan ikinä milloinkaan vedä vessaa. Mutta joka tiistai peikot pukeutuvat hienoiksi. Tiistai on niiden suosikkipäivä, sillä silloin peikot juhlivat, joten pidä varasi. Sen pituinen se